Tota, tämmöisen keissin tavallaan tähän niin kuin alkuun, niin kuin elävää elämää meidän tota, niin oman tiimin kiihdyttämän niin kuin tiimikokouksesta, joka oli tuossa tiistaina nyt viimeksi. Ja tota, niin siellähän me viikkoraporttia muun muassa pyöritään, katsotaan mitä on tapahtunut ja mitä tulee tapahtumaan. Ja mehän pidetään nyt sitten niin kuin tiimityötilaa SharePointissa, 2013 SharePointti. Ja tota, niin siellä pyöri raporttina niin PowerPoint-esitys ja siinä on slaidi tai pari sitten per henkilö, niin siellähän meillä on käytössä toi co-authoring, samanaikainen muokkaus, kun perinteisesti ja niin kuin pitkään aina, niin kuin voi sanoa näihin päiviin saakka, niin on ollut tyypillistä se, että jokainen niin kuin itse tekee ja niin kuin samalla lukitsee sen tiedoston. Ja sitten se on niin kuin jollain. Joku tekee muokkauksen, tallentaa, sulkee tai seuraava voi avata. Mutta nythän tosiaan 2013 niin kuin tuotteiden Office ja SharePointin myötä niin on tullut tämä ominaisuus co-authoring, että voidaan niin kuin yhdessä samaan aikaan samaa tiedostoa muokata. Ja tosiaan niin esimerkiksi tiimipalavereissa niin sitten on raportin tekeminen on sillä niin kuin hauskaa, että sen voi nyt vaan avata sieltä sitten SharePointin dokumenttikirjastosta, niin voi avata sen PowerPointin ja muokata sitten omaa diaa ja tallentaa, ja tallennuksen yhteydessä niin se muistuttaa mua siitä, että joku muukin on muokannut toista diaa ja tota noin ja sillä toisellekin henkilölle sitten näkyy ne mun muutokset sitten ja näin. Mutta niin kuin todella kätevää siis, että pääsee niin kuin pois siitä, että no kenellä se on ja onko sä vapauttanut ja onko sä niin kuin tsekannut ulos nyt, koska SharePointissahan niin kuin tsekataan sisään check in ja sitten taas check out ja tota, niin sitten sen jälkeen se vapautuu seuraavalle. Mutta jotta tätä voi siis käyttää, niin pientä säätöä vaatii SharePointissa, eli 2013 versioon ja sitten sen kyseisen niin kun palvelun, johon tuo co-authoring liittyy, niin sen palvelun niin kun aktivointi, että se palvelu nostaa niin kun ylös SharePointissa. Ei ihmeellisiä asioita, mutta siis vaatii pientä säätöä siinä kohtaa. No sitten tuosta etätyöskentelystä, kun puhutaan tiimityön uusista välineistä, niin etätyöskentely tietysti nyt on ihan oleellinen asia sitten siinä, noin niin kuin ihan toimintamallinakin jo. Varsinkin kun välillä just mietin sitä, että onko nämä haasteet enemmän niin kuin, tavallaan niin kuin toimintatapoja, asenteellisia vai vaan niin kuin teknisiä kysymyksiä. Mä oon niin kuin vähän kallistunut tässä matkan varrella siihen edelliseen. Että niin kuin tulee hyviä välineitä ja näin, mutta ehkä sitten niin kuin organisaation tapa niin kuin toimia ja sitten sen muuttuminen, niin se voi kestää hetken aikaa, että totutaan siihen uuteen ajatukseen. Joskus on ehkä vähän politiikkakysymyskin, että voiko meillä tehdä töitä milloin vain, mistä vain, vai pitääkö olla täällä, meidän tapauksessa Helsingin Kalliossa. Mutta jos ajatellaan meidän omakin tiimiä tuossa, niin oma rooli niin kuin siinä, että asun Paimiossa, pääkonttori Helsingin Kalliossa Happelsinilla on, ja sitten meillä on myös Turussa toimistoa Tampereellakin. Mutta itse niin kun, olen semmoinen pari päivää Helsingissä tyypillisesti viikossa, 3 päivää Turussa tai 2 päivää ehkä 1 kotikonttorilla, mutta silleen niin kun vaihdellen. Ja silti jos katsoo, niin työt sujuu ihan hyvin, kommunikaatio sujuu tiimikavereiden ja muiden kanssa ihan hyvin. Ja silti mä en ole niin kun kovinkaan usein Kalliossa, jos sillä tavalla ajattelee, missä suurin osa porukasta on. Ja sitten edelleen tuossa, kun kulkee junalla Salo-Pasila-väliä, niin siellä voi tosiaan tehdä niin kuin töitä tietty, niin kuin velanit toimii ainakin kohtuullisen hyvin, riippuen vähän porukan määrästä ja silleen, niin kuin, että paljonko liikennettä siellä on. Mutta tota, niin yhteyksiäkin on ja hommia pystyy tekemään, raakaa duunia tai sitten opiskelemaan muuta sellaista. Ja itse olen kokenut, että niin kuin ajasta ja paikasta riippumatta niin ihan hyvin voi tehdä. Välillä istutaan rautatieasemalla, odotellaan junaa ja ollaan joko älypuhelimen tai sitten läppärin kanssa hoidetaan niin kuin asioita ja hommat menee niin kuin eteenpäin. Lynk-palavereista niin olisi ehkä hyvä niin kuin muistaa tai huomata se, että, tota, niin, että kun se valmistelee niin kuin asianmukaisesti, niin sitten se on kaikille semmoinen niin kuin toimivampi ja miellyttävämpi juttu. Et esimerkiksi Annellakin tuossa niin kuin paraikaa käsissään on niin kuin, tota, niin, Jabra tota, niin, kaiutin, jonka nätisti saa USB-porttiin ja sillä tavalla sitten niin kuin voi varmistaa sen, että kuuluvuus on niin kuin hyvä ja äänet kuuluu hienosti. Ja vastaavasti, kun itse on niin kuin etänä siihen palaveriin, niin ihan niin kuin perinteinen tai tavallinen headsetti, kun on käytössä, niin vapauttaa kädet, parantaa kuuluvuutta ja se homma vaan toimii niin kuin aika nätisti.
No sitten jos mennään Outlookiin, että niin mitä sieltä nyt olisi helposti hyödynnettävissä, kun puhutaan niin niin hyvästä tiimityöskentelystä ja niin joustavasta tavasta toimia, niin kalenterin jakaminen on varmaan ihan perusasia. Et mä jaan niin kalenterin muille ja silloin muut näkee, milloin mä olen vapaana. Että oikeastaan päivästä yksi, kun mä oon 4 vuotta ollut Appelsi, niin päivästä yksi, niin niin laitan sitten kalenterin näkymään sille, että koko talon väki näkee, missä olen ja mitä teen. Ja tossahan nyt sitten voi vielä niin kun toki valita sen, että miten paljon tietoa haluaa näyttää. Että mulla on tossa itse asiassa seuraavalla dialla vähän tarkemminkin noita optioita. Mutta siinä voi valita sitten, että näkyykö vaan niin kun se vapaana varattu free busy-tieto, että jos ei halua niin kun avata niin kun sitä omaa menemistä sen enempää muille. Tai sitten voi valita just, että näkyy niin kun sen tapaamisen tai kokouksen otsikko ja sitten se sijainti, ja se monesti riittääkin. Että okei, nähdään, että Timo on nyt Pasilassa, ja silloin ton tyyppinen palaveri siellä meneillään, ja palaa sieltä kello 14, ja se on niin kun HK ja näin. Toki on mahdollisesti myös niin kun näyttää vieläkin enemmän tietoja. Eli mä jaan tosiaan kalenterini muille, muut näkee missä mä niin kuin meen. Ja sitten toisaalta, niin kuin tässä kuva oikeassa yläkulmassa, niin Outlookissa on helppo avata sitten jaettuja kalentereita. Eli muiden kalentereihin hyvin nopeasti pääsee sitten avaamaan ja näkemään, että missä muut menee ja milloin vapautuu. Ja minkä tyyppisten asioiden kanssa ehkä sinne sitten touhuu. Ja niitähän Outlookiin sitten tosiaan voi avata useampiakin rinnakkain, että jos on vaikka 4-5 tyyppiä ja haluaisi niin nähdä, miten se yhteen aika löytyy, niin niitä voi äkkiä avata siihen vierekkäinkin sitten, riippuu vähän näytön koosta ja resoluutiosta tietenkin, miten hyvin niitä sitten näkyy niitä tietoja siinä, mutta toki voi valita sitten, että näyttääkö yhden päivän, viikon vai mitä kerrallaan, niin sehän on sillä aika joustava. Kalenteriryhmä. Sehän on nyt sitten aika uusi ominaisuus Outlookissa. Muistelisin, että ehkä 2010 tuli. Ja siinä voi perustaa tosiaan Outlookissa sitten kalenteriryhmiä. Eli tuossa on kuvakin nyt oikealla puolella sitten. Että mä voin tosiaan kalenteriryhmät painikkeesta kalenterinäkymässä, kun olen siis, niin luoda uuden kalenteriryhmän. On siis oma tiimi tai joku projektiryhmä tai joku vastaava. Ja sitten lisätä sinne ne henkilöt. Ja sillä tavalla muodostaa niin kuin ryhmän. Ja sitten mä voin yhdellä hiiren napsautuksella tosiaan siitä vasemman reunan paneelista sit aktivoida sen ryhmän ja kaikkien kalenterit avautuu sit välittömästi. Ja mä näen siitä heti sitten, että missä porukat menee ja miten vapaata aikaa on. Ja sitten samaista ryhmähän voi käyttää myös sillä tavalla kätevästi hyväkseen, että sitten voi niin kuin perustaa uuden kokouksen sillä tavalla, että se perustaa sen koko ryhmälle, että niitä ei tarvitse siis lisätä niitä henkilöitä sinne. Varsinkin jos on vähänkin isompi ryhmä, niin se voi olla aika kätevää, että niin kuin ryhmälle perustaa uuden kokouksen ja sitten vaan niin kuin paikka ja aika ja kokoushuone ja sitten vaan menoksi. No toinen, no itse asiassa otan sen verran takaspäin vielä. Tuossa alemmassa kuvassa, niin siinähän näkyy tosiaan, kun Outlookissa on jaa kalenteripainike, niin toi on hyvin helppo tapa siis jakaa oma kalenteri sitten niin kuin toiselle henkilölle, jolla avautuu uusi viesti, ja sitten siihen voi laittaa rasti ruutuun, että joo, vastaanottaja niin kuin saa oikeudet sitten nähdä kalenterini tapahtumia ja näin. Mutta siis toinen tapa, ehkä perinteisempi tapa on siis se, että ottaa ihan kalenterin kohdalta, hiiren oikealla napauttaa ja ottaa ominaisuudet, properties, ja sitten sieltä käyttöoikeudet välilehden auki. Ja täällähän voi sitten niin lisäpainikkeella lisätä tänne henkilöitä. Mäkin olen lisännyt tänne Appelsiini-organisaation. Ja sitten olen antanut sille tietyt oikeudet. Ja täältähän niitä voi sitten hallinnoida hyvinkin tarkkaan sitten ihan henkilötasolla tai sitten niin kuin vähän isompaakin porukkaa. Ja tosiaan mitä mä äsken puhuin siitä, että eri oikeuksia siis sitten voi antaa niin kuin eri käyttäjille. Et ei tarvitse avata siis koko kalenteria muille, jos ei halua. Niin tässähän ne lukuvalinnat nyt sitten on. Että ei mitään, niin muuten enää mitään mun kalenterista. Vapaat ja varatut ajat, eli se vähän niin kuin perinteinen free busy, että näkee nyt sitten, että onko vapaana vai varattu. Mutta sitten tuo kolmas kohta, vapaat, varatut ajat, aihe, sijainti. Niin siinähän on sitten vähän enemmän tietoa, mutta toisaalta vasta tarkat tiedot, vaihtoehto, niin sehän näyttää sitten myös sen niin sanotun niin kuin tapaamisen, sen bodyn, sen vartalon, johon voisit kirjoittaa niin kuin paljonkin sisältöä. Niin tarkat tiedot siis näyttää senkin. Itse olen päätynyt tuohon kolmanteen pallukkaan,
vapaat ja varatut ajat, aihesijainti, niin sitten mä voin kuitenkin ihan vapaasti laittaa itselleni muistiinpanoja siihen varauksen siihen niin sanottuun vartalo-osaan ja seinään kuitenkaan muille. Mutta aika joustavahan toi niin kuin sillä tavalla on, että pystyy jakamaan tietoa sitten omasta kalenterista ja ei tarvitse avata ihan kaikkea kuitenkaan. No sitten kalenterin käytössä, niin mainio ominaisuus, jos se on organisaatiossa käytössä, täytyy sanoa näin, koska tämä Room Finder-toiminto, niin sehän vaatii pikkasen konfigurointia Exchange-palvelimella. Mutta siis kysymyksessähän on, taas pohtimaan, tuliko jo 2010 vai vasta 13. No, anyway. Taisi tulla 13, kyllä. No, pitää toi tarkistaa. Mutta joka tapauksessa, niin uutta kokousta kun lähtee perustamaan, niin siellä nauhassa Ribbonissa, niin siellä on Room Finder-painike, ja se on yleensä niin kuin valmiiksi valittunakin, että oikeassa reunassa näkyy sitten kuvan mukainen Room Finder-toiminto, ja tosiaan nyt kun se kokouksen määrittelee sitten, että okei, tällä päivämäärällä, näillä kelloajoilla, niin uusi kokous, niin sitten voi valita tästä Room Finder-paneelista, niin voi valita esimerkiksi kerroksen tai rakennuksen, jota haluaa tarkastella, ja sitä Outlook vaan näyttää, niin kuin, että no okei, että sulla on 14-15 palaveri, ja siellä on nyt vapaana sitten Sirrus, Kumulus, Pouta, Salama ja niin edespäin, ja sitten sit vaan klik, ja sitten se on valittu, ja muut tiedot, ja send, ja sitten se on niin kuin siinä, ja ei sen kummempaa miettimistä, että löytyykö sopiva huone vai ei. Se, että onko tässä valittavana niin kuin kerroksittain, rakennuksittain tai joku muu, niin se on just se, mitä määritellään Exchange-palvelimella. Että tämä on niin kuin sillä tavalla niin kuin joustava. Mutta ehdottoman kätevä siis on, että jos se omassa talossa on käytössä niin kuin Room Finder, eli ei pysty suoraan tuosta vaan niin kuin näkemään ja klik valitsemaan huoneita palavereihin, niin sitten kannattaa ottaa tietty esiin. Erinomaisen hyvä. No pikaviestit. Ehdotonta arkipäivää tietenkin tänä päivänä, kun puhutaan nyt sitten tiimityöskentelystä ja niin kuin joustavasta tavasta niin kuin olla yhteydessä ja tehdä niin kuin hommia. Eli ihan perusjuttu tietenkin, niin kuin tuossa kuvassakin oikealla. Eli mä olen Antero tuossa hiiren oikealla napauttanut ja sitten lähetä pikaviesti tai kaksoisnapsautuksella. Siitä avautuu sitten tietty pikaviesti-ikkuna ja sitten voidaan lähteä chattaamaan. Ja siinä on hyvä muistaa se, että siinä kun vaihtaa niin kuin ajatuksia tuossa pikaviestimellä, niin siinähän voi sitten saman tien tosiaan niin kuin jakaa työpöytäkin, jos haluaa niin kuin jotain näyttää. Ja yhtä kaikkea, niin voi avata vaikka videoyhteydenkin samalla sitten siitä. Sehän on tosi, tosi nopeaa ja kätevää. Ja sitten kun lynkissähän vielä näkee sitten ne statukset, että milloin joku on vapaana tai varattu, ja milloin siellä näkyy ehkä, että ehdottomasti ei saa häiritä, niin silloin ei ehkä kannata edes koittaa. Koittaa niin kuin moikata kaveri, että mulla olisi ihan lyhyt asia vaan. Mutta jos on vaan varattuna niin kuin normisti punaisella, niin ehkä voi koittaa sitten, että jos kuitenkin saa nopean kommentin johonkin juttuun. Mutta se tosiaan, että Lynkki ja Outlook ja näin, niin toimivat yhteen sitten, että kun Outlookin kalenterissa on varaus päällä ja näin, niin Lynkkihän tietää tietenkin sitten sen, että kaveri on punaisella. Ja niin kuin tuossa nyt sitten, niin Lea ja Mika näyttäisi olevan. No sitten verkkokokoukset, että niin kuin tänään tässä ja eilen esimerkiksi Turusta, niin Pasilaan 2 tunnin verkkokokouksen, en pitänyt vaan menin siis mukaan siihen, mutta niiden kutsuminen on valtavan helppo ja meilläkin on ihan sellainen niin kuin käytäntö itsellä täällä, että aina kun perustat niin kuin kokouksen, niin laita aina linkki mukaan. Et se ei ole niin kuin edes semmoinen, niin kuin, että pitäisikö laittaa vai tuleeko joku lynkillä, vaan että aina kun mä luon uuden kokouksen, niin siellähän nauhassa on tämä lynkkokouspainike. Niin sitä painamallahan niin mä saan tässä kuvan mukaiset niin kuin tiedot lisättyä siihen viestin tai kokouksen vartaloon, ja jos joku sitten päättääkin tulla lynkillä, niin tulee lynkillä ja sillä siisti. Et sehän ei maksa mitään, niin sanotusti, et lisätä ne lynkkitiedot siihen. Niin sitten jokainen voi oman tilanteen mukaan sitten tulla kotoa tai junasta jostain, tai sitten jos sattuisi olemaan konttorilla päin, niin tulikin suoraan sitten fyysisesti paikalle. Ja toki se on aina niin kuin toimintatapa kysymys, että hei, et meillä on tapana aina pistää lynkkilinkki siihen mukaan, niin sitten
voidaan joustavasti niin kuin olla paikalla. Eikä mene aikaa sitten siitä kokouksesta sitten ensimmäinen 10 minuuttia siihen, että okei, että nyt saadaan niin kuin kaikki vähän linjoille ja jotain. No, ruudun jakaminen on tietty hyvin tavallinen juttu, ja tosiaan siinähän nyt on sitten joustavia optioitakin sitten olemassa tässä esitä välilehdellä, että kun lähtee jakamaan ruutu, eli koko työpöytä, että jos haluaa nyt sitten liikkua joustavasti koneella ja näin ja näyttää sitten eri ohjelmista tietoja ja näin, niin silloin varmaan hyvä valita tuo työpöytä niin kuin jaoksi. Tosi siinä on hyvä muistaa, että muut sitten näkee kyllä ihan kaiken. Että jos sieltä tulee jotain niin kuin uusista viesteistä, tulee sitten tosiaan näitä niin kuin alert-ikkunoita tai vastaavia, niin ne kaikki sitten kyllä näkyy. Tosin Windows 8 käyttäjille ja 8.1 käyttäjille tietenkin pieni vinkki voisi olla se, että tuolla itse asiassa, no en nyt ehkä mene sinne, mutta Windows 8:ssahan niin tosiaan voi laittaa sitten ne tämmöiset ilmoitusviestit säätää sille, että ne on tunnin tai pidemmänkin aikaa pois päältä, että ne ei tule niin kuin esityksen aikana esiin ollenkaan, jos joku laittaa uutta viestiä tulemaan. Tosiaan sitten siinä, kun mä jaan ruutua, niin tietty, mulla on itsellä hallinta siis lähtökohtaisesti siihen, mutta jos siinä tiimissä nyt sitten nousee idea ja tarve, että hei, joku muukin voisi nyt samaan aikaan muokata sitä dokumenttia ja niin kuin näin, niin mähän voin antaa muillekin siinä palaverissa sitten muokkausoikeuden. Eli tuossa just kuva, niin kuin, jossa give control painikkeella tai listalla, niin, listapainikkeella, niin sillä voi sitten antaa oikeudet sitten toisellekin tehdä muutoksia siihen dokumenttiin, joka paraikaa on auki. Sitten tosiaan tuo mobiiliklientti, mielenkiintoinen juttu. Itsekin tullut sitä jonkun verran siis käytettyä, että just aamulla, kun se on niin kuin varhain palaveri ja on vielä niin kuin junassa niin kuin tulossa, niin kuin hiljattain oli joku tiedotustyyppinen tilaisuus meillä täällä Kalliossa, niin mä sitten junasta kuuntelin sen. Ja kuuntelu yleensä onnistuu ihan nätisti, se, että tuleeko sieltä sitten myös niin kuin dioja niin kuin esittää PowerPoint-esitystä niin kuin läpi ja näin, niin välillä se ei vaan sitten oikein esimerkiksi junasta niin kuin toimi. Mutta mä oon tähän kuvakavalkaadiin vähän niin kuin ottanut, ja mullakin on niin kuin, mulla on Lumia 1020 puhelin tuossa nyt niin kuin käytössä, niin, eli Windows Phone 8, niin mulla on siellä Lynkki 2010 ja 2013 klientit molemmat, en mä sitä kymppiä käytännössä mihinkään tarvi, sen voisi itse asiassa poistaakin. Mutta siellä niin on sovellusluettelossa, ja sitten kun mä niin itse asiassa eilen tulin jo etukäteen vähän niin käymään tässä kokouksessa, niin mä olin tietty ainoa siellä. Et kun mä avaan sen niin näkymän, että ketkä kaikki on niin tässä webinaarissa mukana, niin yksin siellä olin eilen illalla. Ja sitten tosiaan niin mobiiliklientilla niin viestejä voi sitten jakaa muille, laittaa viestiä tulemaan. Sitten tässä on niin kuin neljäs ikkunan niin kuin näkymä näistä hallintapainikkeista. Että tuossa on tuo mute-painike, ääni päälle, pois, paussia ja video ja niin kuin näppäimistö ja puhelun lopetus sitten. Että tällaisia vaihtoehtoja. Ja tosiaan videokin voi. Että jos nyt on yhteydet niin kuin riittävästi pelaa ja muuta, niin siinähän voi sitten niin kuin videokin käynnistää ja jakaa sitä omaa kuvaakin sitten sinne. Viimeisessä kuvassa näkyy nyt sitten niin tuon 3 pisteen valikon sitten vaihtoehtoja, että osallistua ja kutsua muitakin mukaan ja näin poispäin. Mutta ehdottoman niin kuin näppärä, että tuolla kulkiessa ja näin poispäin, jos ei ehdikään ihan paikalla ajossa, niin ei muuta kuin tempaisee niin puhelimen taskusta ja lynkki käyntiin ja suoraan kokoukseen ja sitten ollaan taas mukana ja pääsee kommentoimaankin sieltä sitten asioita. SharePoint-projekteja, tiimityötilat, tosi tärkeä aihe. Eli jos SharePointi vaan on käytössä nyt sitten, on se siellä paikallinen asennus, pilvestä toimisto 365 tai jotain tällaista, niin ehdottomasti hyvä juttu tiimityön kannalta. Eli jos mietitään nyt, että mitä SharePointissa projekteja tiimityötiloissa voisi olla niin kuin hyviä juttuja tiimin kannalta. Mulla on projekti, mä perustan sille projektityötilan, niin siellä voi olla tehtävälistat. Sieltä nähdään sitten statuksia tiettyjä, että kenellä on mitäkin tehtäviä ja onko ne niin kuin valmiita ja kuin pitkällä ja näin poispäin. Keskusteluja voidaan käydä sitten niin kuin sen aiheen ympäri, ne on yhdessä paikassa, ne ei ole sähköpostissa, vaan on siellä. Ja
dokumentin yhteiskäyttöä kirjastoissa ja ylipäätänsä tässä tapauksessa projektin dokumentit kaikki, ne on tietenkin siellä yhdessä selkeässä paikassa ja siellä on automaattinen versiointi, siellä on niin kuin aliversioita, pääversioita ja siellä pääsee näkemään, että mitä on muuttunutkin vielä, että jos kommentoidaan niin kuin eri versioihin ja sillä tavalla just, että taas niin kuin yhdessä selkeässä paikassa. Et nyt kun mä tänään aamulla päivitän tämän koulutusdokumentin, niin sitten se näkyy suoraan siellä kirjastossa. Ei tarvitse miettiä, no lähetinkö jollekin ja pistinkö jotain. Kun mä muokkasin suoraan sen siellä ja nostin versio numero 1.1 ja 1.2, niin sitten se on siellä. Sama sähköiset hyväksynnät. Hieno ominaisuus, että jos on sellaista, niin kuin, että okei, pitää saada niin kuin hyväksyntä, approval johonkin juttuun, niin sieltähän voi sitten tosiaan työn kuluilla saada automaattisia hyväksyntiä, eli tosiaan Outlookiin lähtee viestiä ja siellä on linkki ja hyväksyjä voi nopeasti avata dokumenttia ja todeta, että tämähän on hyvä ja sitten vain accept ja sitten se on niin kuin valmis siinä. Samanaikainen muokkaaminen eli co-authoring, siitä mainitsinkin jo alussa, siitä ei ehkä enempää. Kannattaa kokeilla, kannattaa ottaa käyttöön, jos on uutta SharePointia käytössä. No sitten SharePointiinkin liittyen just, että jos on SkyDrive Pro käytössä, niin silloinhan meillä, niin jos on pilviratkaisu tai näin, niin okei, niin meillä on niin kuin yksi paikka, josta voidaan kätevästi jakaa siis tietoa muille, antaa oikeuksia ja näin, ja taas voidaan luopua liitteistä. Niin on kätevää ja nopeuttaa ja helpottaa sitä tiimin yhteistä työskentelyä. Oikeuksia voi totta kai kontrolloida siinä sitten varsin joustavasti. Newsfeedit, uusi SharePoint-ominaisuus, eli nyt jos mä haluan niin kun seurata tiettyjä mua kiinnostavia asioita, niin SharePoint niin kun kertoo mulle keskitetysti yhteen paikkaan, että hei, että näissä tapahtuu nyt sitten tällaisia asioita, ja sitten voi kommentoida ja olla taas asian päällä niin sanotusti. Aika rientää, mutta toisaalta niin viimeinen asia, eli tämä bonusaihe nyt täällä sitten viimeisenä, niin on tämä Appelsiini Media. Tästä halusin ihan muutamalla sanalla vaan mainita, että jos kaikille ei ole vielä tuttu, niin Appelsiini on siis julkaissut viime joulukuussa niin Appelsiini Media Windows Phone 8 mobiilisovelluksen, joka löytyy siis Windows-kaupasta, Elisa-kategoriasta, löytyy toki myös ihan niin kuin hakutoiminnolla, Appelsiini Media, niin löytyy myös sillä tavalla. Niin käykää ihmeessä lataamassa, jos teillä on Windows Phone 8 puhelin, eli Lumia, tai sitten joku muu VP8 puhelin, ja tutustukaa siihen. No lyhyesti, mikä tämä on, niin Appelsiini Media, niin se tarjoaa viikon vinkin. Joka maanantai 07 tulee uusi vinkki liittyen moniin tuttuihin aiheisiin. Eli Windows Phone 8 kautta Lumia, älypuhelimen hyödyntäminen, Office 2013, Word, Excel, PowerPointia, Office 365, Windows 8.1, OneNote, Visio. Eli paljon hyvää tarinaa, hyviä vinkkejä, hyviä tekniikoita ja oikopolkuja liittyen just niin työkaluja, joita me käytetään päivittäin paljon. Ja tosiaan joka maanantai 07 tulee uusi viikon vinkki, vuoden varmasti. Ja sitten artikkelit näkymä mielenkiintoisista ajankohtaisista aiheista, ne appelsiinit kirjoittavat. Siellä on sosiaalista mediaa, siellä on strategiaa, siellä on prosesseista, on myös tekniikkaa. Ja sitten on appelsiinista myös tietoja ja linkkejä ja näin poispäin. Et jos haluaa olla meihin yhteydessä ja kysyä palveluista ja näin, niin tuossa on niinku helppo kanava meille päin. Kiitoksia tässä kohtaa. Nyt mä annan Annelle puheenvuoron, koska siellä saattaa olla kysymyksiä. Kiitos Timolle. Joo, ei kysymyksiä ainakaan vielä ole tullut, että laittakaa vaan, jos jollakin joku asia jäi. Että tokihan tähän tietenkin voi sitten palata ihan laittamalla vaikka Timolle viestiä tai olla meihin muuten yhteydessä, jos kiinnostaa niin kuin enemmän kuulla sitten noista asioista, mutta oli aika kattava. Taas kerran, että kiitoksia siitä. Mä nyt sen verran tässä, meillä on minuutin verran aikaa, niin mun pakko kysyä kuitenkin, Timo, sä et ottanut tässä nyt sitä vielä esille, mutta mitä mieltä olet jammerista? Tai jämmeristä, kummalla lailla sitä sitten aina puhutaankaan, niin sano lyhyesti, minkälainen kosketus sinulla siihen on, että mitä itse näet sen siitä tällä hetkellä?
tai mitä mieltä olet? Jammerissa mahdollisuuksia on, että joka ei ole Jammeriin siis tutustunut, niin se on niinku tietyllä tavalla niinku yrityspuolen Facebook. Niin mahdollisuus hyvin niinku nopeasti ja kätevästi niinku vaihtaa ajatuksia eri aiheiden niinku ympärillä. Ja kyllä ne mahdollisuuksia näen ja kehotan, että se otetaan niinku kokeiltavaksi ja pohdittavaksi, että voisiko tämä niinku tukea meidän niinku viestintää ja sitä kommunikaatiota niinku meidän talossa.